Hyvää päivää! Tervehdys, tervehdys. Te olette oletettavasti leskiroba Hjördis Hanskanen, omaa sukua von Flygel. Kyllä olen, ja te liedette siis Angelo Fulvarelli. Kyllä, Angelo Fulvarelli, Firenzin lakejakoulusta. Kyllä, kyllä. Mitäkä teidän matkanne sujui? Matkani sujui kyllä varsin erinomaisesti, mutta täytyy sanoa, että nämä paikalliset huligaanit alkoivat välittömästi ammuskella pistooleillaan, kun saavuin asemalle, joten siksi odotin teitä sisätiloissa. Kyllä, kyllä. No se on hyvä, niin pysytte hengissä, niin voi, ette te voi minua palvella kuolleena. Ainakaan. En ihan heti keksi. No, tietysti. Tai no, mutta joka tapauksessa. Siirtyisimmekö johonkin yllisempään paikkaan keskustelemaan tulevasta työsuhteestanne? Kuulostaa erinomaiselta. Lähden mielelläni. Ei muuta kuin lähdetään sitten matkaan. Mutta niin, asiaan sitten. Elikkä olen maksanut siivoisen summan koulutetusta lakeijasta. Ja herra Mascarpone toteutti minun toiveeni. No kutakuinkin. Hyvin, ainakin tähän mennessä. Ja olisin siis palkkaamassa teitä nyt sitten tähän lakeijan toimeen ikään kuin sellaisena. No tämähän nyt on yleinen käytäntö, että te olette minulla palvelusväkenä ja samalla kartutatte kokemusta siinä ja pääsette sitten tällä lailla osittain mukaan tähän vähän parempien ihmisten maailmaan. Työsuhdeetuihinhan kuuluu sitten asustaminen ja ruoka ja sitten varustaminen, milloin mihinkin sitten tarvitsen sinua. Ja nuo kärryt, millä ajoimme, tulee olemaan sinun nimissäsi, mutta niiden käyttöä ei sallita muuta kuin minun määräysteni mukaisten ihmisten kuljettamiseen. Eli niitä ei saa käyttää sitten yksityisajalla. Aivan. Kuten meillä Roomassa on tapana sanoa, ne ovat niin sanottu työsuhdekärryt. Kyllä vain. Ja mitähän muuta. Niin, sitten se koulutus, niin se on ainoa asia, mikä menee minun tarpeideni edelle. Eli mikäli teidän tämä kouluttaja, jonka teille olen tähän etikettiä varten hankkinut, niin mikäli hän määrää teille opintoja hänen oikukkaan joskin, niin aikataulunsa ja mielenlaatunsa mukaan, niin teidän on sitten välittömästi lähdettävä hänen koulutukseensa. Aivan, aivan. No, yritän tietenkin pidämme tällaisesta sopituksesta kiinni. Kyllä vain, vaikka tiedän, että mieluummin varmasti täyttäisitte elämän tehtävänne minun lakeijana. Tietysti, rouva Hanskanen. Anteeksi, emäntä. Kyllä, no tittelit vielä sikseen, kun kyse kuitenkin, tai ei ole vielä sitä työsopimusta allekirjoitettu. Mutta kun olemme allekirjoittaneet työsopimuksen, niin se on sitten tällä lailla toistaiseksi voimassa oleva, ellen minä päätä sitä sitten irtisanoa. Juuri näin, juuri näin. Ja tämän sopimuksen allekirjoittamisen jälkeen minä en enää tule kutsumaan teitä herra Fulvarelliksi, vaan kuten tapoihin kuuluu, niin etunimellä Angelo. Ymmärretty täysin.
Ja myöskin saatan joskus käyttää termiä palvelusväki tai alainen. Sehän minä olenkin teille. Kyllä, juuri näin. Onko teillä kysyttävää työsuhteen laadusta tai työsopimuksen kohdista? Ei varsini. Mascarpone oli hyvin selkeä sanainen, kun hän kertoi, kenen palvelukseen minä tänne tulen. Kyllä, kyllä. Sanotaanko näin, että olitte ilmeisesti jääneet mieleen? Aivan varmasti. Kävimme muutama vuosi sitten yhtiöni toimesta Italiassa tutustumassa paikalliseen tällaiseen kangasvalmistukseen. Mutta emme sitten päässeet kuitenkaan yhteisymmärrykseen, mutta tällä matkalla tapasin herra Mascarponen. Ja hänen kauttaan olen eräillekin ystävättärilleni saanut erittäin oivallista palvelusväkeä, joten päätin nyt hyödyntää hänen tarjoustaan, ottaa hänen yksi suojateistaan sitten itselleni. Erittäin, erittäin hienoa. Kyllä, mutta jos tässä ei ole muuta, niin voisimme allekirjoittaa. Tässä on valmiiksi minun allekirjoittamani sopimuspaperi, sinun ja minun kappale, niin sinun allekirjoituksesi enää puuttuu molemmista. Aivan, aivan. Saanen hieman lukaista tätä kontrahtia, johon nimeni kirjoitan. Kyllä toki saatte. Näyttää aivan perinteiseltä paperilta. Tällainen juuri perinteinen sopimus. Kyllä, kirjoitan siis nimeni. On loistavaa. Kas noin. Ja sitten tämä toinen kappale vielä. Noin. Noin siinä, kiitos. Kiitos, kiitos. Pitäisikö meidän tässä sitten, kuinka pitkä matka on sinne kaupunkiin? Ehdotatteko kenties, että kävelisimme sinne? Toki jos voin kantaa teidät, rouva Hanskanen, mutta en usko, että... Emäntä, kiitos. Emäntä. Mutta tuostahan me voimme idyllisesti kävellä tuon plantagen lävitse, kun se on tuolla toisella puolella se kaupunki. Kuulostaa varsin mainiolta ja minä toki autan teitä, emäntä. Tietenkin, Angelo. Angelo on hyvä ja menee edeltä, niin katsomme, ovatko he vieraanvaraisia vaiko ei. Kyllä emäntä. Kas näin. Hienoa työtä, Angelo. Kiitos emäntä. Kavalan kuraista täällä kyllä on. Kyllä, pahoittelut. Antakaa minä kävelen edelläni, niin voitte kävellä minun jalanjäljissäni, jolloin isoin muta on niistä ehkä jo poistunut. Voi kuinka hienosti ajateltu. Minusta tuntuu, Angela, että meille tulee vielä erittäin antoisa työsuhde. Toivon niin, todellakin toivon niin. Ja kun tuli mieleen, puhuitte näistä krokodiileista, niin voisitteko mennä vielä vähän edempänä? Ihan vain varmuuden vuoksi. Tietysti. Kiitos. Olipas se seikkailu. No onneksi nyt olemme ainakin näennäisesti sivistyksen parissa taas. Kyllä vain. Uskon kyllä, että kanssani teidän elämästäni saattaa tulla eräänlaista seikkailua. Ettekä te koita vihjailla mitään eroottissävytteistä emännällenne? En tietenkään. Se ei sovi ammattikuntani maineessa. Kurtisaanit ovat asia erikseen. Me olemme lakeja. Minä ajattelin jo, että herranjumala, minkälaisen pervertikon minä olen palkannut itselleni.
Pois se minusta, voin luvata, rouva, voin luvata italialaisen kaunosieluni kautta, että en tule koskemaan teihin sillä ajatuksella. Ikinä. No se on oikein loistava kuulla. Kas noin, Angelo. Aivan, rouva. Jos saan puhutella teitä, niin täytyy sanoa, että tässä seisoskellessani ja nauttiessani tästä uuden residenttinne ihanasta hiljaisuudesta, tämä on kyllä varsin oiva valinta. Vain kaskainen siritys tulee korviini. Ja tosin tuolla kauempana on ilmeisesti jonkinlainen nelijalkainen otus, joka räksyttää, mutta se voidaan hoitaa myös pois päivin, anteeksi, järjestyksestä. Kyllä, Angelo. Kaksi asiaa. Ensimmäinen asia on se, että puhumme residenssistä, emme residentistä. Ne on kaksi aivan eri asiaa. Ja tämä toinen asia on se, että vaikka kuinka mukavaa onkin, että nautiskelette täällä olostanne, niin en ostanut tätä asumusta sen vuoksi, että te voisitte sitten alkaa täällä päivittäin vain kuluttamaan aikana ja nautiskelemaan. En tietenkään, arvon rouva, ette tietenkään. No niin, nyt loppui se ulina ja jatkamme matkaa sinne postitoimistoon, Angelo. Kyllä, emäntä, kyllä. Anteeksi, emäntä. Niin, Angelo, miksi emme liiku, Angelo? Ilmeisesti joku paikallinen vulgaari huligaani on päästänyt hevosemme irti näistä rattaista, eikä sitä näy missään. Voi Angelo, minkä minä vielä kanssa joudunkaan. Huomaatko nyt, mitä tapahtuu, kun alatte kuuntelemaan kaskaiden siritystä, ettekä vahdi kärryjäni? Kyllä, emäntä. Lupaan, että se oli viimeinen kerta, kun kuuntelen mitään siritystä muuta kuin teidän hennon sirityksenne, joka on korvissani kuin musiikkia. No niin, Angelo. Avatkaa ovi, niin voin poistua näistä kärryistä. Kiitos. Ja sitten, Angelo. Otatte nuosta aisoista kiinni ja sitten lähdette juoksujalkaa hakemaan uuden kärryhevosen meille. Tietysti, emäntä, tietysti. Ja mikäli ette suoriudu tästä tehtävästä alle 5 minuutin, niin voit olla, Angelo, aivan varma, että se olet sinä, joka näitä kärryjä vetää. Aivan, emäntä, minä pyrin toimimaan nopeasti. Aivan, tietysti, rouva, tietysti. Ja taas, Angelo. Mitä, rouva? Mitenkä minä halusinkaan minua puhuteltavan? Emäntä, aivan, tietenkin. Aivan. Pahoitteluni, olin keskittynyt pääni sisäiseen karttaan tässä, jotta löytäisin mahdollisimman suoran reitin postitoimistolle. Suosittelen, Angelo, jatkossa, että keskitytte tähän maalliseen karttaan ja Herran Jumala jätätte sen päänne sisäisen kartan oman arvoonsa. Aivan emäntä, kyllä emäntä, tietenkin voi emäntä. Voi että sinun kanssasi. Ottaako poliisipäällikkö muuta kuin samppaniaa? Rapuja no. Ja rapuja myös. Niin. No, ei kiitos. Asia selvä, pieni hetki. Tietysti yksi hymy tuota vihaisen ilmeen, ja ei tällä kertoo. Angelo! Niin, emäntä. Tulkaa hymyilemään, arvon poliisipäällikkö. Angelo ei tarvitse, mutta höpö. Hän on minulla töissä, hän tekee mitä käsketään. No joo. Tietysti, emäntä, tietysti. Kas näin? No nyt
nyt on kyllä leviä, on kyllä leviä hymy. Oikein kaunis hymy, ei siinä mitään. Sillä on komiat hampaat. Kyllä, minä tarkistan ne aina ensitilassa, kun otan uutta palvelusväkeä. Mutta Angelo, minulla on teille tehtävä. Ninemäntä. Tätä minun maiseman katselemiskokemustani suunnattomasti häiritsee nämä moukat, jotka tuolla ruoskivat tuota vettä kaiken näköisillä härveleillään. Niin voisitteko käydä ajamassa heidät pois minun mailtani? Tietysti emäntä, välittömästi emäntä. Johan lähti, saatana. Ai saatana. Sitten näki Jertiksen, niin lähti tuonne. Hyvä kauemus. Ai jumala. Kos Ninemäntä, näkyy tehtävä suoritettu. Angelo, loistavaa Ninemäntä. Työtä. Mutta nyt voitte lopettaa tuon dramaattisen lähetyksen seisovelluun palvelusväelle. Tietysti. Mikä tuo hirvittävä ääni on? Mitä ääntä mahdollista tarkoittaa? Tuollaista hirvittävää jylinää ja kohinaa. Haluatteko, että käymme katsomassa? Kyllä, Angelo, käymme katsomassa. Tietysti emäntä, heti emäntä. Kas niin, arvon leskirouva suurmatriarkka Hjördis Hanskanen omaa sukua von Flygel, tässä ovat Monsekan Halls. Aivan. Kyllä on ihastuttava näköala. Kyllä vain. Täytyy sanoa, että kun tätä maisemaa katsoo ja te siinä olette maiseman etualalla, tämä on ehkä elämäni kauneimmista näystä. Eittämättä, Angelo. Mutta olenko näkevinä niin tuossa saarekkeessa keskellä näitä putouksia, niin onko, odota hetki, Angelo. Minun täytyy kiikarit. Minäkin katson binokylaareillani, mitä tuolla oikein on. Kyllä, siellä kasvaa tämä maanvaino ja Texasin villiruusu. Olen aina haaveillut, että saisin hattuun yhden tuollaisen ruusun, Angelo. Aivan, emäntä, aivan. Ilmeisesti tahdotte, että noudasen teille. Kyllä, Angelo. Kas niin, vaaroja uhmaten, Angelo Pulvarelli noutaa teille tahtonne mukaisen kasvin. Elkä sitten tarvitse vaatteitanne. Angelo ei sitten tarvitse vaatteitaan. Ei tietenkään, Roma, ei tietenkään. Tän mä haluan nähdä, kun se lähtee tuon virran mukana tuon. Ei, kai se sitten tajua mennä ihan just reilusti ylempää, ettei se saatana ilöydy tuonne. Mutta ei se jaksakseen suida tuonne takani. Ja sitten toinen, että millä vitulla se pääsee tuolta pois. Kyllä se tonne pääsee, mutta millä se sieltä pois pääsee, niin se onkin asia erikseen.
Tuli kiire. Ai vittu. Ai ai ai. Ai ai ai. Kato, pääsikö se? Pääsi. Jumalauta. Arvoni häntä tässä on. Voitte asettaa sen minun hattuuni. Tietysti, emäntä, tietysti. Voi kiitos, Angelo. Ette tiedäkään, kuinka lähellä kuolemaa kävin. Ja itse asiassa se ei kyllä kiinnostakaan minua, mutta jatkossa, Angelo, jos teette jollekin hienolle rouvasta tai neitihenkilölle tällaisen uroteon, ei ole soveliasta vinkua, eikä nostaa itseään jalustalle enää tämän jälkeen. Angelo, ylös siitä nyt! Niin, emäntä, anteeksi, sain jokin, menin vettä niin paljon keuhkoon tuolla alhaalla, että... Mutta juu, tiedän, lopetan vinkumisen tähän. Kyllä, Angelo. Nyt voitte keskittyä jälleen arkipäiväisiin tehtäviin ja avata minulle tuo kärryn oven. Tietysti, emäntä. Aikas niin. Kiitos, Angelo. Tämä ei Angelo näytä Blackwaterilta. Ei näytä. Odota hetki, tarkistan vielä uudelleen. Kyllä vielä paikkaa kutsutaan vielä Chiefs Landing ja tämän läpi pitäisi kulkea reitti kohti Blackwateria. Ennen kuin kuljetatte minua tuollaisen, no epäilyttävän näköisen kyläpahasen lävitse, niin voisitteko, Angelo, käydä hieman demastelemassa ja tutustumassa paikallisväestöön ja katsomassa, että meillä on turvallista sitten kulkea siitä? Tietysti, emäntä, tietysti. Arvon emäntä, haluan ilmoittaa, että meidän laudumme eivät tule kulkemaan tuon alueen lävitse. Oikein loistava huomio, Angelo. Voinko siis etsiä vaihtoehtoisen sen reitin? Kyllä vain. Täytyy sanoa, jos sallinette, että mikäli hevoskärryn renkaat voisivat saada sukupuolitaudin, tuolta se olisi niihin tullut. Kyllä, Angelo. Voisitteko jatkossa jättää tuollaiset vulgaarin humoristiset huomiot tekemättä ääneen seurassani? Tietysti, emäntä. Pahoittelut. Koska minusta tuntuu siltä, että minun korvani saavat sukupuolitaudin teidän jutuistanne.
Laitos. Otsalo! Rouva, emäntä, missä olette? Missä olette? En varma. Ikään kuin olisin vedessä, Angelo. Seuratkaa minua, rouva. Uskoisin, että jalkani on jäänyt jumiin tähän kuraan. Minä tulen työtämään teidät välittömästi. Irroittakaa minun, herra jumala. Hyvin olkoon, joku luikertelee minun hameeni. Näin, kas näin. Mitä? Olen aivan uuvuuksissa. Kuinka voitte? Selviättekö hieman ylemmäksi ja lähden pois tästä rannasta? Voi kantaisin. Kantakaa minut ansiloon. Kannatin. No, kastin rouva. Mikä kastin tuuri minulla kävikään? Voitteko uskoa? No kertokaa toki. Tuo joukki on niitä veneeristen tautien runtelemia ryökäleitä, jotka asustivat siinä läheisessä paikassa. Auttoivat minua nostamaan kärrymme ylös sieltä joesta. Voi kuinka ihastuttavaa, kai palkitsit heidät, Angelo. No tietysti palkitsin. Annoin heille $10. He ovat perin tyytyväisiä. No ilman, kos. Minä olin ajatellut enemmänkin näin $2.50. Aivan. Tämän takia juuri, arvon emäntä, te ajattelette rahaa ja minä ajattelen vain teitä. Kyllä, Angelo, mutta se veiköön oppirahoina teidän omasta pussistanne. Tietysti emäntä, tietysti. En ajatellutkaan mitään muuta. Kyllä. No, nyt tämän tragedian jälkeen, kun sain tämän savukkeeni poltettua, niin voitte sammuttaa sen ja sitten voimme jatkaa matkaa. Kas näin emäntä. Kiitos, Angelo. Ja Angelo! Niin emäntä. Missä teidän takkinne on? Tässä nostotyön lovassa ne pääsivät hieman kastumaan, kuten myös hattuni, joten jouduin pukeutumaan tällainen hieman ala-arvoisesti. Kyllä, hieman ala-arvoisesti, Angelo. Jos odotan niiden kuivumista, niin voiden sillä välin vielä pitää tämän. Kysymys, Angelo. Niin, emätä. Odotinko minä minun vaatteideni kuivumista? Että tietenkään, te kärsitte kuin jalosukuisin sankari, joka te olettekin. Kyllä, Angelo. Enkä odota minun palvelusväältäni yhtään sen vähempää integriteettiä kuin itseltänikään. Tietysti, emätä. Takki niskaan ja veroksi. Chop chop, Angelo. Tietysti. Kyllä taas pelastitte minut kauhealta noloudelta, kun meinasin unohtaa sen Herra Mascarponen etunimen, ja te muistitte sen niin hienosti. Voi kyllä. Se on välillä herrasväen tehtävä suojella tuota palvelusväen kasvoja myöskin. Aivan. Ajatelkaa, jos olisin saanut jonkun ikävän, ruman ja kauhean ja vanhan sekä ilkeän johtajattaren tai emännän itselleni, mutta onneksi sain teidät. Kyllä, mutta arvon Angelohan nyt muistaa sitten, että herrasväki on aina kaunista ja hyväkäytöksistä verrattuna teihin alhaisiin palvelusväen edustajiin. Tietysti, emäntä, tietysti.